Me tiedetään, että Suomessa koulutus on huippuluokkaa, eikö niin? Mutta ootko koskaan miettinyt, mikä rooli itse koulurakennuksella on tässä menestyksessä? Tänään sukelletaan syvälle siihen, miten Suomessa arkkitehtuuri on valjastettu oppimisen tueksi ja miksi sillä on ihan valtava merkitys. Pysähdytäänpä hetkeksi tämän ajatuksen äärelle. Ihan oikeasti mietitään, entä jos koulurakennus itsessään olisi se meidän ensimmäinen opettajamme? Ei siis pelkät seinät ja katto, vaan ihan aktiivinen työkalu, joka muovaa sitä, miten me opitaan. Okei, mutta ettei tämä jäisi vaan tällaiseksi kuivaksi teoriaksi, tehdäänpä jotain ihan muuta. Lähdetään seuraamaan Ainon, yhden suomalaisen koululaisen päivää, ja katsotaan ihan käytännössä, miten hänen ympäristönsä todella muokkaa hänen oppimistaan. No niin, Ainon päivä lähtee käyntiin, ja heti kun astutaan sisään, käy selväksi, että tämä ei ole mikään ihan tavallinen koulu. Katsotaanpa, mikä tekee sitä niin erilaisen. Tämän kaiken takana on itse asiassa yksi tosi tärkeä ajatus, pedagoginen arkkitehtuuri. Eli unohda se ajatus, että koulu olisi vain joku, kaunis rakennus. Tässä filosofiassa ihan jokainen yksityiskohta seinistä ikkunoihin on tarkkaan mietitty tukemaan oppimista. Ja nämä ei ole mitään korunlauseita jossain esitteessä, vaan ne on ihan oikeasti, ne on rakennettu sinne seiniin. Luottamus, se näkyy niissä avoimissa tiloissa, joissa oppilaisiin uskotaan. Yhteisöllisyys taas syntyy isoissa kohtaamispaikoissa. Joustavuus on ihan konkreettista, kiitos siirrettävien seinien. Ja leikki, se on upotettu kaikkialle osaksi oppimista. No niin, seurataanpa Ainoa aamun ekalle tunnille. Ja heti huomataan, että tämä luokkahuone, se on kaikkea muuta kuin perinteinen. Ja ero on siis ihan valtava. Tuossa vasemmalla näkyy se malli, joka on varmaan meille kaikille tuttu. Ja sitten oikealla, se on Ainon todellisuus. Tila, jossa ei ole yhtä oikeata tapaa istua tai työskennellä. Täällä tila mukautuu oppimiseen, ei toisinpäin. Eikä tämä tila pysy koskaan samana. Sen muokkaamisesta on tehty osa ihan päivittäistä rutiinia. Aino ja hänen luokkakaverinsa eivät ole vain tilan käyttäjiä, vaan sen aktiivisia luojia. Ja tämä on se avainjuttu. Se opettaa vastuuta ja antaa niille sellaisen tunteen, että ne ihan oikeasti omistavat sen oman oppimisensa. Päivä menee eteenpäin, ja kun kellot soi, on aika siirtyä luokkahuoneesta paikkaan, jota voisi kutsua koulun sosiaaliseksi sydämeksi. Yksi suomalainen arkkitehti kiteytti tämän ajatuksen ihan täydellisesti, kun hän sanoi näin. Ja just tästä on kyse. Se kaikkein tärkein oppiminen ei ehkä tapahdukaan siellä pulpetissa, vaan niissä hetkissä ja kohtaamisissa tuntien välillä. Miltä kuulostaisi koulu, jossa ei olisi sellaista meluisaa, eristettyä ruokalaa? No, Ainon koulussa sen tilalla on avoin ja valoisa atrium, koulun todellinen sydän ja sen keuhkot. Se on paikka, joka elää koko päivän. Siellä syödään lounasta, tehdään ryhmätöitä ja kohdataan kavereita. Ja hei, tämä ei ole mikään pieni sivuhuomio. Uskomattomaa, mutta totta. 25%, siis jopa neljännes uusien suomalaisten koulujen koko pinta-alasta on varattu just tällaiselle, ei-luokkahuonemaiselle välitilalle. Se on ihan valtava tietoinen panostus yhteisöllisyyteen. Mutta Ainon päivä ei ole vielä ohi. Ei todellakaan. Lounaan jälkeen on aika kääriä hihat ja siirtyä teoriasta käytäntöön. On siis luomisen ja tekemisen aika. Katsokaa, miten tila palvelee Ainon projektia. Hän ei ole sidottu yhteen ainoaan paikkaan. Kun hän tarvii rauhaa tutkimiseen, hän löytää sen kirjaston sopesta. Kun on aika rakentaa, hän siirtyy verstalle. Ja loppusilaus, se hiotaan kuntoon Medialabrassa. Tila siis elää sen projektin mukana. Ja tässä piileekin koko jutun ydin. Arkkitehtuuri ja pedagogiikka eivät ole kaksi erillistä asiaa. Ne on yksi ja sama. Se fyysinen ympäristö ei vaan tue, vaan se suorastaan vaatii tekemällä oppimista. Okei, Ainon päivä on nyt paketissa. Otetaan pieni askel taaksepäin ja kootaan yhteen ne isot periaatteet, jotka tekevät tästä kaikesta mahdollista. Ja on tosi tärkeää ymmärtää, ettei yksiksikään näistä ole mikään pelkä sisustusvalinta. Luonnon valo ja puu, ne rauhoittaa ja parantaa keskittymistä. Tilojen monipuolisuus taas tukee erilaisia tapoja oppia. Ja se, että poistetaan ne pitkät kolkot käytävät, se rakentaa yhteisöä. Tavoitteena on luoda paikka, joka tuntuu enemmän kodilta kuin laitokselta. Joten palataan ihan alkuun. Jos rakennukset todella muokkaavat meidän käytöstä, niin mitä meidän koulut oikeastaan opetetavat meille? Mietipä hetki omaa kouluasi, tai vaikka lastesi koulua. Mitä viestiä sen seinät lähettää? Opettaako se luovuutta vai sääntöjen noudattamista, yhteisöllisyyttä vai eristäytymistä?